Inför dagens övriga matcher har alla lag nu spelat 12 och idag spelas alltså den 13:e omgången. EIF är som bäst på en 5:e plats i herrettan och har skramlat ihop 19 poäng medan KPV är 8:e med 15 poäng. Ekenäs IF toivottaa teidät yleisö siis tervetulleeksi tänne keskuskentälle seuraamaan miesten ykkösen ottelua. EIF:n kohdalla on kyseessä 6. Tämän päivän vastustaja tulee Kokkolasta, KPV, 90 vuotta vanha seura, joka vielä viime vuonna pelasi maan korkeimmalla sarjatasolla Veikkausliigassa. Tänään pelataan sarjan 13 ottelukierrosta. EIF on ennen ottelua 5. 19 pisteellä. KPV on 8. 15 pisteellä. Vi presenterar lagen, esittelemme joukkueet. KPV, nummer 1, Mika Töyräs. Nummer 4, Ulri Meleke. Nummer 6, Abu Sanunu. 9, Simo Roiha. 10, Aleksi Pahkasolo. 12, Kyle Kiringa. 14, Aleksi Tarvonen. 20, Harri Hajaman. 21, Shara Lampos, Chanta Paulus. 26, Jarkko Purme. 28, Tommi Saarinen. EIF. KPV. Nummer 1, Jan Filion. Padde Företag Seka. 2-2 Jarkko Heimonen, 4-4 Gentri Kovaci, 6-6 Pasi Forsman, 7-7 Darren Smith, 10-10 Aja Bulela Konkobe, 13-13 William Lindqvist, Ekenäs första apotek, 17-17 lagets kapteeni Sakarias Ekström, Arto 18 Joona Tapani, Mitton 19 Juuso Liukkonen, 25-25 Ville Sevun, Restaurant Bistro Höyers. Matchvärdedag. Ottelun isäntänä toimii tänään Anders Nyberg från Karleby. Kokkolasta. Boldonator, pallonlahjoittaja, Kodin tavaratalo. Katselemaan valmentajien ennakkotunnelmia ensimmäisenä KPV:n päävalmentaja Niko Kallio. Matsen Dömsa ottelun tuomitsee Kalle Mäkinen. Kauteen kovin odotuksen, mutta siinä Oskari, keskikastissa. Rokka, millä Lauri, tavoitteet Kurki joukkueella on loppukauteen? No lähinnä mitään sijoitus. KPV treenaa saa Niko Kalliokoski. Treenare Okso Rasmus Bruberg, Aki Sipilä. Maavaksi treenare, maivahtivalmentaja Antoniu Stojan. Teippare, huoltaja Keijo Hautamäki. EIF, uvotreenaren GM Santes Maases. Treenare Okso Ruben Maria Perez. Tämän päivän vastustaja EIF on ollut etenkin puolustussuuntaan tosi kova tällä kaudella. Nyt on tekonurmikenttä myöskin tässä Tammisaaressa. Millaiset odotukset sulla on tähän otteluun? Lagets fysioterapeut Maria Degelund. Silti varmaan ehkä jopa isompana vahvuutena näen niillä sen pallollisen pelin. Tietyt yksilöt siellä kentän yläalueelle, jotka on ollut tehokkaita tänään ja vastaan suuresta osasta ehkä tehostella. Se on se asia, mikä meidän pitää tänään saada kuriin, että voidaan taistella pisteistä. Me ollaan nyt viimeisen 5 pelin jo kattu. Yhdenbrika Matseridaa. Muut ottelut tänään. Härrettä miesten ykkösessä Gnistan, AC Kajani, SJK Akatemia, AC Oulu, Musa, KTP, MIPA, VPS. Sanoit tuossa teidän omien nettisivujen ennakossa myöskin, että fyysisyyttä on lisätty harjoituksessa. Miten se tulee näkymään tänään? No, se lähinnä on myös ehkä niin loppukauden asia, että me jaksetaan painottua. Toinen kierros läpi vielä, kun on loukkaantumisia, jaksetaan paljon kenttää. Sitä on lisätty tuolla ensimmäisenä.
Sebastian Malmström loppukauden ilmeisesti poissa. Mitä, millaisen loven hän jättää tuohon joukkueeseen? Ekenäs EF manager Guillaume Santesmaa says, tough loss a week ago in Vaasa. How have you rebounded from that? Yeah, it's true that we didn't get the result that we were looking for sure, but I feel if we analyze the global of the game, we think that we played quite a game. It was probably for us to play off of this place with so many things like this night, like BDS, one day, etc. But still, we had chances enough and clear enough to win the game in the moment. Difficult goal on 44, but still the team competed for the 90 minutes, and I think that one point it was okay, but ultimately it's really difficult. What are your expectations for today's game against KPV? They have a few players missing, but so do you, Xavier Gela, missing due to suspension. What are your expectations for tonight? Yeah, it's true, in this kind of off-season and in this moment of the season, but we try to prepare as best as we can every game, and that is not a skill. So what we are expecting is a difficult game where they want to try to press high, a little bit the same idea of OPB, and with this kind of weather, hard raining, we have to be smart and we have to be brave on the same time with the ball, so identifying what is the best solution for every chance, and from that trying to play our football and be protagonist with the ball, pressing high and be as good as we can on the box. Are you still hoping to catch up to Jaro, Kotka and Oulu in the top of the table? For us, this week the objective is really clear. Like every week, we want to make sure to win here on Saturday, and after that, when the round is over, we will check where we are on the list, but we are only focused on what is happening in Ekenäs today. All right, thank you. Good luck. Vierasjoukkue KPV kokoonpano näkyy tässä ruudussa. Ja kentällä he muodostuvat seuraavasti maassa. Neljäs autonossa täällä kannattelut Miika Töyräs puolustuslinjassa oikealta. 12 jokkipatti Kyle Ringer. 21 Haris Kansakolos. 4 Ulrich Melke, myös EIFssä aikoinaan esiintynyt. Ja 26 Jarkko Hurme vasemmalla. Keskikentällä 6 Abu Sanunu. 28 Tomi Saarinen sekä kärkenä tavalla kymmenen Aleksi Pahtasalo. Oikealla laidalla 14 Aleksi Sarvonen ja vasemmalla 20 Harri Hajerman. Kärjessä 9 Simo Roila. Kotijoukkue Ekenäs IF puolestaan lähtee seuraavanlaisella kokoonpanolla. Kokoonpanosta puuttuu pelikielossa oleva Xavier Gela. Maalissa kanadalaismestari Jan Fios. Puolustuslinjassa oikealta 2 Jarkko Heimonen. 4 Gendry Kovacki. 13 Vilja Vilja.
matchen är snart färdig att börja. Ottelu on alkamaisillaan. Pro mittpunkten keskiympäristä Sven Lööf. Kapteenina KPV:n rivissä. Kun Kalle Mäkinen kohta viheltää tuosta ottelun käyntiin. Siitä niin KPV aloittaa. Vasemmalle Häijärvelle. Spelarna där vaihtopelaajat tänään KPV Samu Laitinen, Akseli Ollila, Adam Vidjesku, Elias Ahde, Abubakar Dumbia, Sergei Lazarev. Antti Ulmanen, Simon Lindholm, August Björklund, Jakob Gottberg, Zach Sukunda, Klimas Vusechenko, Fus Ronan. Jiri Koski. Kuppelens vänner, titta hit. Du följer väl säkerhetsavstånden under matchevenemanget för att kunna garantera ett säkert matchevenemang och du upprätthåller väl dessutom en god handhygien. Du undviker väl att i onöden röra i ytor och ansiktet samt så hostar du väl alltid i ärmen eller i en näsduk. Du kommer väl även i fortsättningen endast helt frisk på matchevenemang så att vi tillsammans kan skapa en storslagen fotbollsupplevelse. Tack! Hörna, kolma på K3-varuhuset! Huomio jalkapallon ystävät. Noudatathan katsomossa riittäviä turvavälejä turvallisen ottelutapahtuman takaamiseksi ja huolehdit myös hyvästä käsihygieniasta. Vältäthän turhaa pintojen sekä kasvojen koskettelua ja yskit aina hihaasi tai nenäliinaan. Tulethan myös jatkossa ottelutapahtumaan ainoastaan täysin terveenä, jotta saamme yhdessä luotua mahtavan jalkapalloelämyksen. Kiitos! FC Blackbirdistä. Blackbirdistä Jyväskylästä kolmosta täksi kahdeksi Tammisaareen tullut. Peluri seitsemässä ottelussa pelannut tällä kaudella. Pari maalisyöttöäkin siinä sivussa ehtinyt antamaan. Kaistettuna kaksi KPV-pelaajaa siinä äänessä kiinni. Thank you.
Sadetta pinstraa sinne kohti Miika Peijäksen maalia. Peijäksen lähtenässä avausjaksolla pieni etulyöntiasema senkin johdosta. Tietenkin Teko Nurmi myös tamminsaarelaisen hieman tutun alusta. Heimoselle vaarallinen syöttö siinä. Sanunu pääseekin katkomaan. Pallo pysyy kuitenkin EJF:llä. Forsman Smithille. Smith kääntää. Pääsee laukumaan vaarallisesti siinä. Hyvin torjuu kuitenkin köyrästuhan ja puolustus siivoaa sitten pallon väljemmille vesille. Hyvä veto siinä. Tässä nähdään uusintana tuo tilanne. Smith leikkaa sinne oikealle ja ampuu aika keskelle maalia kuitenkin suuntautuva laukaus ja töyräs torjuu sen. Siellä pientä turikokousta. Pois tämä puhuttelu on vain näille kahdelle herralle. Kortteja ei tuosta kuitenkaan vielä nouse. Näin jatketaan KPV-rajaa heille. Prässiä antaa KPV siinä. Ironman, Pakkasalo ja Roiha antavat painetta EJF:n puolustukselle, joten pääsee avaamaan ilman pakittamaan ja hakemaan uutta vauhtia. Lindqvist Tapani liian pitkä pallo Smithille. Mosper, maalipotku kodin tavaritalo. Minuutit pelannut tällä kaudella Darren Smith. I tvåa matcherna som startade klockan 15.00. Kahdessa ottelussa, jotka alkoivat kello 15.00. Gnistan AC Kajani, SJK Akatemia AC Oulu, Stellingen IBG matcherna 0-0. Molemmissa otteluissa tilanne 0-0. Siinä on Sanunua käteenkin pallo, ei kuitenkaan tarkoituksellisesti. KPV pitää palloa. Hurme, Pakkasalo, Kovacs kuitenkin vielä ajalta karkin. Sekunti pääsee siinä väliin, Saarinen kuitenkin vielä pallon. KPV hyökkää Kyringa, Saarinen melkein vaihtaa puolta Hurmeelle. Ayerman. Aivan saa heiton siitä mukaansa. Saariselle Ayerman. Kokenut vasen pakki Jarkko Hurme. Monessa liemessä marinoitu. Nyt myös paineen alla. Joutuu siinä antamaan huonon syötön. Darren Smith pääsee sinne pakkoon ja EJF saa myös kentältä vapaapotkun tuosta tilanteesta. Siinä ei Hurmeen kokemus aivan riittänyt. Vihreäpaitaista kaveria tuli kovaa vauhtia selkään. Virhe siitä tulee. Nopeasti annetaan tuo vapaapotku. Tapani. Tapani edelleen pallossa. Simon Roiha laskee alas siinä. Ottaa omaa puolustustaan. Pallo pysyy EJF:llä. Tuo KB Heimonen
semmoiselta pystypallo KPV:n jalka välissä ja raja. Nopeasti siinä kantapäällä Sebu pääsee keskittämään. Ja kulmapotku numero 2 EIF:lle tällä kertaa tuolta oikealta. Pasi Potsman sinne lähtee myös tältä puolelta antamaan kulmapotkua. Seuraava kulmapotku. UP Raseborg. Leksopanimä 6. Pasi Forsman. Sieltä kuitenkin musta paita saavat tuon tilanteen selvitettyä. Ja nyt siellä sitten EIF:n pelaaja nurmen pinnassa. Joona Tapani näyttäisi olevan. Se kuitenkin omin avuin sieltä ja peli jatkuu. Ottaa aikaansa siinä heiton kanssa. Löytyy sopiva väli sieltä. Roiha hakee tarvosta. Se on tehot tällä kaudella olleet aika pitkään kolmen miehen varassa. Darren Smith, Juuso Liitkonen ja Ajakon Kobe maalintekijä joukkuessa. Smith 7 ja Liitkonen 6. Kobe 5 maalia siinä. Tänään kokoonpanossa olevat EIF tällä kaudella osuneet pelaajat KPV:llä. Sitten taas hieman laajemmalle pintamalle nuo osumat jakautuneet. Aleksi Tarvonen viidellä maalillaan KPV:n paras maalintekijä toistaiseksi tällä kaudella. Aleksi Pahkasalo 4 osumaa ja loppukauden sivussa oleva Sebastian Manstrin sitten kolme maalia tällä kaudella tehnyt. Joihan. Siinä kaksikon paljussa. Pitkä avaus. Hakee sieltä keskeltä ykkosta Smith. Ja syötti Konkoolle. Konkoolle hiukan liian pitkä. Töyräs kuitenkin. Aivan alla joutuu purkamaan vasta. Smithia melkein kuitenkin vie tuon ja sieltä Ekström pääsee liukumalla vielä yrittämään keskitystä ja pallo taisi olla siinä myöskin päätyviivasta yli kyllä vaan maalipotku. Kodin tavaratalo, ball donatori down, pallo on lähdettävä tänään. Ball poikana, pallo pojat, Lekommeri Darkson, lag 09-09 joukkueesta. Hyvinen aikaa sinne keskustassa. Ja sitten Vierenkila poissa luulu. Pallon kanssa Hajermanille vasemmalle. Hajermanille pistää juoksupalloa Appasalolle. Ei kuitenkaan ehdi siihen Kovacin. Palauttaa omalle maailmanvahdolle. Tapani.
Kovacsi. Kove laskeutunut sitten alas, hakemaan palloa Lindqvist, hakee vasemmalta. Forsman Smith. Kovacsi lähtee nousemaan. Kopen. Heimonen nousee laidalla. Se joukkueessa silloin. Toinen tukipilari, joka nyt sitten siirtynyt Kokkolaan tosiaan Akseli Ollila, joka on tänään vaihtunut. Työmiehiä EJF:llä vastassa tänään. Tehdas tulee ottamaan vapaa pukkua. Restaurant Piazza Estelle, där våra spelare också i år äter sin lunch. Piazza är också och presenterar dagens match. Ravintola Piazza on myös tänä vuonna ravintola, jossa pelaajamme lounastavat. Piazza esittää myös tämänpäiväisen ottelun. Vi rekommenderar, suosittelemme. Siinä nosti sijoittelu päättyy pistejakoon 2-2 ja muutenkin KPV:llä on ollut suhteellisen hankalaa täällä Tammisaaressa edellinen ja ainoa voitto Tammisaaressa ykkösessä eli kaudella 2016, jolloin KPV 2-0 parempi. Edellinen kohtaaminen täällä kaudella 2018 oli EJF 1-0 voitto. Sevin oikealla. Kovacilta hieman kova syöttö. Lindqvist ehtii kuitenkin siihen väliin, lähtee nousemaan. Siellä Ekströmin keskitysyritys kilpistyy kuitenkin Thuringaan. Anteeksi, Simo Roihaan. Pallo pysyy edelleen vihreäpaitaisilla. Mikkon Kobe. Kuvataan sieltä Hajerman väliin. Vapaapakkuu sitä mukaansa. Muutama hyvän näkövin hyökkäyksen poikainen EIF-tältä, mutta ratkaisivat syötöt olleet hieman huonoja. Poistukin tietenkin tuo Liukkosen paikka, jonka Forsman tarjoili hänelle läpi syötöllä. Siinä melkein pääsi ahdistamaan sen verran hyvin, että Liukkosen 7. maali jäi vielä odottamaan. Parikymmentä minuuttia kohta menty ja kotijoukkue hieman niskan päällä ollut toistaiseksi.
taas saattaakin. Kyllä on tässä vapaa potkua. Ei vaan Pahkasalo tulee sitä antamaan. Nostetaan. Pysyvä miehiä hyökkäykseen. Sieltä lähtee kuitenkin matalana Kyringa. Yrittää matalaa keskitystä siirrytyntystä ja jättää puolustukseen. Kyringa voittaa ensimmäisen pääpallon. Aijerman toisen roiha. Sevun siivoaa sitten kulma potkuksi tuon tilanteen. Hyvä tilanne siinä KPV:ltä. Ja joukkueen ensimmäinen kulma potku tuosta tuloksena. Hörna, kulma potku. SB Hem, SB Koti. Leksuppa nimen Tio, kulman antaa numero 10, Aleksi Pahkasolo. Lähtee pelistä. Pahkasolo kulman matalana siinä etutolpalla. Ja siitä tuomitaan myös Rike. Vapaa potku EJF:llä. Sebunia oikealta laidalta. Sebun myös ensimmäisenä pallossa. Hurme kuitenkin. Ja kakkospallon Kolkoobe. Sittää keskelle Forsman. Forsmanin vasemman jalan veto ja siitä todella yllättävästä tilanteesta Pasi Forsman pääsee pinttaamaan kauden ensimmäisen maalinsa. Näytti todella oudolta tuo tilanne, mutta niin vaan vasuri kierteellä. Tässä nähdään uudestaan tuo tilanne. Sanuunulta huono kulku siinä, kun KB pistää Forsmanille. Forsmanin vasuri kulkuu aivan ylänurkkaan Tooman kautta sisälle. Todella upea maali siinä. Ja sitten 1-0 johtoon, kun ottelua pelattu 23 minuuttia. Todella komea osuma. Saa nähdä, avaako KPV sitten tästä pellit Hajerman. Kodin Taaratalo. Saarinen, Hurme. Jälleen Saarinen kapteeni tänään KPV:ssä. Ei löydä siinä etenemisväylää oikein. Pistää Hajermanille Pahkasalo. Pahkasalon matala keskitys siinä. Ei kuitenkaan omia. Sanunu. Kyringa. Kyringa pääsee vetämään rangaistusalueen rajalta. Viuhuu laukaus kuitenkin muutaman metrin ohi Fionin maalista. Suhteellisen hyvä tilanne. Tässä nähdään vielä tuo. Kyringa pääsee tykittämään tuolta. Olisikohan puolisen metriä ohi maalin mennyt. Tuo sade samalla yltyy täällä entisestään. Kuten kuvastakin näkyy. Lindqvist avaa pitkän, Liukkonen. Smith ei tuohon ehdi kuitenkaan. Ja siinä KPV:n Meleke Nurmen pinnassa. Nousee kuitenkin nopeasti ylös KPV:lle. Vapaa potku tulossa. KP antoi maalinjohtaneen syötön. Meleke, Sanunu.
Hakeeko siinä Pahkasalua huonolla osoitteella? Heimonen pistää juoksupalloa sinne Smithille. Töyräs kuitenkin nousee maalitaan hyvin. Tulee poimimaan tuon. Avaa nopeasti vasemmalle Hurmeelle. Hurme keskustaa Saarinen. Pahkasalo vaihtaa puolta. Liian korkea syöttö. Kyringalle tuosta. Ei, ja jälleen palloon. Ekström haluaa uuden pallon, kuivemman sellaisen mahdollisesti. Heittää siitä keskiviivan tuntumasta. Sanunu yhdestä miehestä ohi, ei pääse toisesta. Tarvonen kuitenkin mukaan. Juoksupalloa Sanunulle. Kovacsi pistää sivureista yli. KPV:llä nyt hyvän näköinen hyökkäyksen poikainen meneillään. Kyringan heitto kuitenkin Ekströmille. Kyringan pääsee uudestaan palloon. Sieltä tulee keskitys. Tarvonen ei yllä siihen. EFN puolustus siivoaa tuon. Smith tikkaa nyt vauhtia. Lähtee nopeaan vastahyökkäykseen. Hän on mukanaan Liukkonen. Pääseekö syöttämään? Leikkaa keskelle. Ja palauttaa siinä Forsmanille. Ottaa lisää kavereita mukaan. Konkobe. Ja sitten huonolla osoitteella lähtee tuo viimeinen syöttöyritys. Målspark maalipotku kodin tavaratalo. Nopeasti siinä EIF lähti vasta hyökkäykseen. Darren Smith, pikakiitäjä, 7 kertaa tällä kaudella osunut eteläafrikkalainen, aina vaarallinen näissä tilanteissa. Ekström katkoo. AC Kajani 1-0. SJK Akatemia. Muut AC Oulu 0-1. Kovacsi tulee siinä ihan tenkkapoota. Tarvonen ahdistaa miestä, mutta Fion pääsee kuitenkin pistämään pitkän pallon. Pahkasalo Sanunu. Sanunu vasemmalle Hajermanille. Hajermanilla Heimonen vastassa. Sebuun myös auttamaan. Joutuu palauttamaan Hurmeelle. Jälleen Hajerman. Leikkaa keskelle. Hakee siinä Sanunua. Antaa pallon mennä Saariselle. Saarinen keskittää. Ei kuitenkaan mustapaitoja. Heimonen helposti tuohon. Pistää pitkää palloa. Keskustaan asti siinä. Jälleen Hurme, Hajerman. Paljon KPV tulee täältä vasemmalta. Hajerman, Pahkasalo. Pahkasalo kuitenkin paitsiossa. Hajerman täällä vasemmalla laidalla numero 20. Kaksi maalia tällä kaudella viimeistellyt 24-vuotias. Jokaisessa ottelussa kyllä pelannut, mutta minuutteja ei niinkään usein joko aloittanut penkillä tai vaihdettu kentältä pois. Ei. Rajaheitto hyökkäys päädystä. Smith jättää kuitenkin Ekströmille tuon. Pidempää linkoa ilmeisesti tulossa. On KB. Hakee Sevun ja pallo osuu kuitenkin kreikkalaistopparin Hanso Pullosiin. KB:ltä löysä veto huonolla osoitteella. Kodin tavaratalo. Tässä kuitenkin uudestaan. Hajerman siinä kompuroi. Konkobe pääsee vetämään, mutta monta metriä maalista ohi. Mm.
ainakin tässä selostamon edessä juoksuradalla alkaa jo vesilätäköitä muodostumaan. Saattaa myös kentällä olla muutamassa kohtaa niitä jo. Heimonen pistää Smithille korkeaa palloa. Lyhytvartinen eteläafrikkalainen saa kun saakin tuon, pistää Forsmanille. Mutta siinä ei Forsman sitten löydä Smithia uudestaan. Melken jalasta kuitenkin pallo kulmapotkuksi. EFN kolmas kulmapotku tulee tuolta vasemmalta ja Pasi Forsman kaikella todennäköisyydellä lähtee sitä myös antamaan. Maalintekijä Forsman on toistaiseksi kaikki kulmapotkut antanut ja niin myös tällä kertaa. Forsmanin kulma kaartaa ulospäin, hakee Ekströmiä sieltä takatolpalta, Ekström pääseekin puskemaan, mutta ei maalia kohti Heimonen. Tapanin vasemman jalan keskitysyritys ajautuu Forsmanille, Forsmanin basuri, sen purkaa Hurme. Hakee Pahkasalla, siinä Heimonen kuitenkin ensimmäisenä pallossa ja sadetta piiskaa todella reilusti tällä hetkellä. Taivaan täydeltä pitkä pallo Pionilta, Liukkonen ei kuitenkaan ehdi pallon ennen kun Töyrästä tulee näppäinen väliin. Hansu Pulos, Hurme. Hurme joutuu ahdistetuksi, joutuu palauttamaan maalivahdille. Uutta matoa koukkuun, Hansu Pulos. Pitkän huiskia kreikkalais-saksalainen toppari löytää keskeltä Simo Roihan. Saarinen. Kyringa hakee siinä Roihaa. Ei jää kuitenkin väliin. Sevuun Tapani. Laidalle Ekströmille. Ahtaaksi menee. Ei jää. Ilmeisesti saa rajaheiton tuosta mukaansa. Ei vaan vapaa potku. Annetaan nopeasti kun Kobe. Kovacci. Kovacci ei turhaan kiirettä pidä Lindqvist. Tämän päivän otteluisäntä Liukkonen. Anders Nyberg från Karlby. Ekström nopea heitto. Puolenvaihto Heimoselle. Sevuun Heimonen. Hyvin pelaa siinä seinää. Antso Puulos kuitenkin katkoo Hurmepallossa. Saarinen. Ja Hurmeelta viedään pallo kun Kobe. Hakee sieltä. Pelaa seinää KPV:n pelaajan kanssa. Sitten Ekström mukaan kun Kobe. Forsman. Ja todella haastavat olosuhteet tällä hetkellä Liukasta. Varmasti tuolla kentällä ja muutama rohkea siellä aurinkokatsomossa edelleen sateenvarjojen alla vilpottaa. Smith, Konkobe ja siitä pääsee vielä Sevuun vetämään vasurilla. Kuitenkin suhteellisen suoraan päin Töyrästä tuo veto suuntautuu. Tässä nähdään vielä pitkä avaus Smithille. Smith pistää Konkobelle ja siitä pallo pomppii KPV:n puolustajan kautta Sevunilla, jonka vasuriveto ja Töyräs poimii tuon pallon, pysyy näpeissä vaikka märkää onkin. Dion pitkä avaus Liukkoselle jälleen. Melke kuitenkin kakkospallon vie tuosta. Sanunu, Hurme. Hurme hakee sieltä Tarvosta. Lindqvist kuitenkin purkaa tuon tilanteen. Hurme heittää Sanunu takaisin Hurmeelle.
kaksi miestä siinä vastassa. Haierman, Antsa Puulos. Siinä hieman kova kosketus ja Liukkonen ahdistaa miestä, mutta avauspuolen vaihto kuitenkin onnistuu Curinga. Pääsee vielä kääntymään ja hankkii siitä joukkueelleen heiton. Hyvin pelastettu tilanne Kyle Curingalta tuossa. Saarinen. Ei pääse miehestään ohi. Lindqvist purkaa. 10 minuuttia vielä tätä avauspuolikasta jäljellä. EFN 1-0 johdossa mennään. Pasi Forsmannin maali toistaiseksi ainoa 23 minuutin kohdalla. Forsmannin vasuri veto tuosta rangaistusalueen rajalta yllätti Miika Töyräksen. Ja sillä maalilla kotijoukkue EF johtaa tällä hetkellä. Ekström heittää syvältä omalta puolustusalueeltaan. Hakee Smithiä. Pallo kuitenkin hänestä yli. KPV pääsee väliin ja siinä rikotaan Kyle Curingaa. Vapaa potku. Pahkasalo asettelee palloa siihen malliin, että hän tämän vaparin antaa. Siinä rangaistusalueen rajalle kokoontuu iso kasa miehiä. Sinne päin kaikella todennäköisyydellä keskitys sitten suuntautuu. Pahkasalo 4 maalia, 4 syöttöä tällä kaudella. Erittäin tehokas pelaaja ollut myös Kokkolassa, kuten aikaisemmin muun muassa Kotkassa. Sieltä lähtee Pahkasalon keskitys. Tapani kuitenkin purkaa tuon. Siinä pääsee vielä Sanunu vetämään kaukaa paluupallosta. Huonolla osoitteella kuitenkin. Tässä uusintana vielä tuo tilanne paluupallosta. Tuosta pääsee Sanunu lihamuurin takaa vetämään, mutta osoitetta tuossa pallossa ei ole. Ja Fion nyt empii tuon maalipotkunsa kanssa. Kaksi miestä siinä aivan lähellä, antaakin lyhyenä. Ei lähde tällä kelillä riskiä ottamaan pitkällä avauksella. Ekström, Smith. Smith saa pallon mukaansa, Forsman. Smith jää kuitenkin nurmen pintaan makamaan, pistää Liukkoselle siinä juoksupalloa. Liukkonen on kolmen mukana keskustassa, Sevun toisella laidalla. Pääseekö keskittämään? Ei pääse. Curinga vie Liukkoselta siinä pallon. Melke ahdistettuna siinä Liukkonen prässää. Melke kuitenkin pääsee purkamaan Ekström. Ekström vie pallon EJFlle. Smith vaihtaa puolta tänne Heimoselle. Heimoselta huono kosketus siinä ja KPV vie pallon Melke. Ja siinä Melke pistää pallon sivurajasta pois. Darren Smith, EFN numero 7, ilmeisesti loukkaantuneena, istahtaa siinä nurmelle, pitelee jalkaansa. Tilanne ei välttämättä näytä hirvittävän lupaavalta. Tärkeä mies vihreäpaitaisille tällä hetkellä kentän pinnassa. Ja siinä huoltotoimenpiteitä nyt suoritetaan. Smith kuitenkin nousee. Joutuu kentän sivulle ennen kuin pääsee palaamaan. Saa nähdä, joudutaanko mies vaihtamaan pois kentältä. Siinä kyllä hieman aktiviteettia EFN penkillä myös näkyy. Pistetään muutama kaveri sinne lämmittelemään. Liukkosta myös tuolla kädestä pitäen ohjataan siellä kahden miehen alivoima periaatteessa hetken EFL:llä. Smith pääsi jo palaamaan, kun KPV lähtee vyöryttämään. Liukkonen myös nilkuttaa tuolla kentän laidassa sen näköisenä, että saa nähdä, pääseekö hän palaamaan. KPV kuitenkin melke hakee Tarvosen mukaansa. Tarvonen pääsee siinä kääntymäänkin. Lähes saa pallon mukaansa, mutta Kovacsi
tässä uusintana tuo tilanne Tarvonen ja näytti kyllä siltä, että tuosta olisi kulmapotku pitänyt tulla, mutta vapaa potku ilmeisesti siinä Tarvonen kuitenkin rikkoi Kovacia sitten sen verran. Liukkunen myös palannut kentälle, EFN numero 19 siinä pallossa. Sen vie kuitenkin Töyräs, Hanso Puulos, Saarinen, Sanunu, jälleen Saarinen, Hurme. Nyt myös EFN hyvää painetta, Sebuun vie pallon Hurmeelta. KPV selvittää kuitenkin tuon Haierman, Pahkasalo. Pahkasalo hakee Tarvosta. EFN väliin, Heimonen purkaa. Hurme ei saa tuolta palloa, Liukkonen ehtiikö siihen? Ei. Hanso Puulos, Sanunu. Lähdetään puolta Kyringa. Kyringa kääntyy, palauttaa Melekelle. Siinä Smith välissä. Pallo pysyy kuitenkin kokkolalaisilla. Sanunu taistelee Tapanin kanssa siinä. Ja Sebuun pistää palloa pois. EF vapaa. Anteeksi, rajaheitto tuosta. Eikä tuolla nyt vaihtojakaan olla tällä hetkellä ottamassa, joten ilmeisesti Smith ja Liukkonen pystyvät kuitenkin jatkamaan peliä toistaiseksi. Ekström heittää Liukkoselle. Siinä jälleen Rike. Ja Smith Nurmen pinnassa toistamiseen. Ei vaan Liukkonenhan se tuossa on Nurmen pinnassa kyllä. Hieman pidempi mies kyseessä. Juho Liukkonen varmasti pään tai puolitoista Darren Smithia pidempi, joten pahoittelut tuosta erheestä. Tuomaripallolla ilmeisesti jatketaan. Tulethan myös jatkossa ottelutapahtumaan ainoastaan täysin terveenä, jotta saamme yhdessä luotua mahtavan jalkapalloelämyksen. Kiitos. Kalle Mäkinen pudottaa siinä pallon. Hanso Puulosille. Pitää sen omalla joukkueellaan, palauttaa Töyräksellä. Ja siitä jälleen peli käyntiin. 2,5 minuuttia avausjakson varsinaista peliaikaa jäljellä. Varmasti lisäaikaa tulee jonkin verran, tässä loukkaantumisia on ollut muutama. Ja siihen todella kovaa tulee Joona Tapani. Abu Sanunua selkään. Sanunu saa sitä vapaavotkun mukaansa. Hurme. Haierman. Haierman leikkaa sisälle. Hakee Tarvosta. Ja Tapani saa vapaavotkun. Ja pysyy pallossa. Ja Kalle Mäkinen turhautuu siinä nyt kokkolalaisten protesteihin. Jarkko Hurmeelle siinä puhuttelua. Näyttää kuka määrää siinä kentällä. Ja vapaapotku Kovacsi, Lindqvist. Ja joukkueet varmasti mielellään lähtivät koppiin tässä vaiheessa. Liukkonen pääsemässä siinä palloon Smithin syötöstä. Hanso Puulos. Hieman paineen alla Töyräs pistää pitkää palloa siinä. Kyringa pystyy pitämään pallon kentälle. Roiha. Tapani, Ekström. Keskustaan Smith. Ei pääse omasta miehestään ohi siinä. Hanso Puulos, Haierman. Haierman hakee syöttöpaikkaa. Ei löydä ketään, kenelle syöttää. Ja niin vaan. Jarkko Heimonen tulee ja vie näiltä pallon. Dion, pitkä avaus. Hakee Sebun ja Hanso Puulos. Haierman, Hurme. Hurme keskustaan Sanunulle. Joutuu palauttamaan maalivahdille. Töyräs hakee Kyringaa. Forsman. Kyringa voittaa kuitenkin tuon kaksintaistelun. Saarinen
Hurme, Hajerman, Pahkasalo olisi mukana siinä hieman keskustassa. Pallo tuleekin Pahkasalolle. Kovacsi kuitenkin ahdistaa häntä. Sevuun. Liukkonen ei saa palloa mukaansa. Hurme. Pieneksi menee KPV:n peli tällä hetkellä. Saarinen. Pääseekö etenemään? Kovacsi kaataa hänet. Anteeksi, Tapanin kaataa hänet. Vapaa potku. Varmasti viimeisiä hetkiä tässä avausjaksolla. Ja siinä erotuomari Kalle Mäkinen rauhoittaa myös Jarkko Heimosta kotijoukkueen riveistä. Pahkasalo asettelee palloa vapaapotkuun. Oikean jalan keskitys jälleen tulossa. Tuomari näyttää Darren Smithille, mihin hän voi asettua. Sieltä kohta lähtee keskitys, kunhan Mäkinen antaa sille luvan. Siinä kuitenkin KonKB ensimmäisenä. Forsman tulee hyvin vastaan. Sanunu. Sanunu kokeilee onneaan. Hyvä veto tuleekin. Fion torjuu. Pahkasalo. Ja siinä oli paitsiossa. Pahkasalo jälleen paitsiossa tuossa tilanteessa. Ja samassa avausjakso päättyy. 1-0 EIF:n johdossa. Ottelun ensimmäinen puoliaika. Ja katsotaan tässä vielä tämä tilanne, jossa Sanunu pääsee kaukaa vetämään. Fion torjuu hyvin ja Pahkasalo sitten paluu pallossa. Hän oli paitsiossa tuossa tilanteessa, mutta hyvä veto Sanunulta. Ehkä KPV:n paras paikka tässä aivan ottelun loppuun. Anteeksi, avausjakson loppuun. Nyt huilaamme hetkisen ja palaamme noin 15 minuutin kuluttua ääneen. What?
She's crazy like a fool. No niin, tervetuloa takaisin tänne Tammisaareen, jossa EIF ja KPV miesten ykkösessä 1-0 tilanne avausjakson jälkeen. Ja seuraavaksi katsotaan maali ja KPV:n paras tilanne. Tästä lähtee tuo, kun KB pääsee syöttämään tuonne Pasi Forsmanille. Forsman, vasuri, tarkka veto tolpan kautta, ja siinä Miika Töyräs on yllätetty. Pasi Forsmanin kauden ensimmäinen maali tässä KPV:n paras paikka aivan jakson lopulla. Abu Sanunu pääsee vetämään kaukaa palupallosta. Jan Fion torjuu ja siinä Pahkasalo palupallossa, mutta hän oli jo paitsioasemaan ehtinyt siinä. EIF:n pienoisessa komennossa täällä Tammisaaressa sateisessa kelissä menty. Todella vaarallisia tilanteita, ei kovinkaan montaa nähty, mutta EIF:llä hieman enemmän noita tilanteita kuitenkin. Juuso Liukkonen ja Darren Smith monessa mukana. Molemmat saivat myös pieniä kolhuja tuossa avausjaksolla. Makasivat nurmella paikkailtavina siinä, mutta pystyivät ainakin jatkamaan tuon avausjakson loppuun asti. Katsotaan nyt sitten, tuleeko tässä tauolla vaihtoja kummaltakaan joukkueelta. KPV:llä penkillä kuitenkin muutama maalinteossakin tällä kaudella kunnostautunut, ja myös mielenkiintoinen Akseli Ollila viime kauden EIF:n maalikunkku 11 osumallaan tällä kaudella melko säästeliästi pelaamaan päässyt kaveri, nuori 20-vuotias väkkärä, joka toistaiseksi siis istunut penkillä. Pikkuhiljaa alkavat myös pelaajat valumaan siitä kentälle, sieltä tulee jo EIF:n joukkuetta. Hyvin toistaiseksi selviytynyt kanadalaisveskari Jan Fion. Ja muu joukkue rynnii sieltä kentälle, sade hieman laantumaan päin ilmeisesti. Siinä avausjaksolla tuli melko reippaasti välillä vettä, mikä varmasti kuviinkin välittyi. Pientä linssin kuivaustoimenpidettä sun muutakin tuossa suoritettiin. Ja äänen kanssa myös selostusäänen kuulumisessa myöskin ilmeisesti pieniä ongelmia, mutta toivottavasti toimii sitten paremmin nyt toisella jaksolla, kun myös KPV:n pelaajia alkaa valumaan kentälle. Ainakaan toistaiseksi ei merkkejä vaihdoista. Tarkkaillaan tuonne toiselle puolelle, näkyykö mitään tauluja, ei ilmeisesti. Samalla miehistöllä ilmeisesti ollaan jatkamassa. Tämä tarkoittaa EIF:n puolelta siis maalissa Jan Fion numerolla 1, puolustuksessa oikealta 2 Jarkko Heinonen, 4 Gentrit Kovacsi, 13 William Lindqvist sekä 17 Sakarias Ekström joukkueen kapteeni. Keskikentällä 10 Ajakon KB, 18 Joona Tapani, 6 Pasi Forsman, joka maalin teki siis tuolla 23 minuutilla. Oikealla laidalla 25 Ville Sevuun, kärjessä 19 Juuso Liukkonen ja vasemmalla laidalla vikkelä eteläafrikkalainen 7 Darren Smith. Kokkola paloveikoilla maalissa Miika Töyräs, puolustuksessa oikealta 12 Kyle Kuringa, 21 Haris Hantsopoulos, 4 Ulrik Meleke, 26 Jarkko Hurme. Keskikentällä 6 Abu Sanunu, 28 Tommi Saarinen. Ja 10 Aleksi Pahkasalo oikealla laidalla, 14 Aleksi Tarvonen ja 20 Harri Hajerman vasemmalla ja Simo Roiha numerolla 9. Samat miehet jatkavat. Kalle Mäkisen komennossa jatketaan. EIF aloittaa tämän toisen jakson.
Liukkonen Tapanille, Tapani Heimoselle. Puolustuksen kautta jälleen lähtee EIF rakentamaan kaikessa rauhassa. Lindqvist, Kovacsi, maalintekijä Forsman. Forsman avaa pitkän, siinä kuitenkin roiha välissä. Saarinen kaadetaan, Ekström hoitaa hänet. EIF pääsee vastahyökkäykseen, Smith melkein kuitenkin tikkaa vastaan ja voittaa tuon kaksinkamppailun. Siinä Forsman tulee apuun, vie pallon. Ekström, Tapani hakee keskeltä Smithia, mutta pallo Hansa Puulos siivoaa tuon. Sanunu vaihtaa siinä puolta, hakee Hurmetta. Hurme torppaa siinä Sevunin pystyyn. Vapaapotku EIF:lle. Sevun oli kun kiviseinään olisi juossut. Jarkko Hurme siinä pysäyttää miehen. Tässä nähdään vielä tuo tilanne siinä. EIF vapaapotku annetaan nopeasti kon KB. Ekström vasemmalla laidalla ei pääse kuitenkaan omasta miehestään ohi. Saa rajaheiton mukaansa. Ekström, Forsman. Kovacsi takaisin maalivahdille. Jälleen Kovacsi, Tapani. Tapani lähtee nousemaan. Heimonen, huono keskitys. Hansa Puulos katkoo, Hurme. Nyt tulee kiire. Siinä Liukkonen jyrää Hurmeen. Ja KPV:lle vapaa potku siitä tilanteesta. Liukkonen joutuu rikkomaan kokenutta Jarkko Hurmetta siinä. Ja Kalle Mäkinen ei epäröi, vapaa potku KPV:lle. Ja tottaan toki sade jälleen yltyy, kun päästään pelaamaan. Töyräs antaa vapaapotkun. Siinä Tarvonen pääsee palloon. Lindqvist kuitenkin estämässä, Tarvonen edelleen pallossa. Kanta päällä Saariselle. Pallo pysyy KPV:llä. Ajerman yrittää leikata keskelle. Pääseekin siitä. Kyringa, Sanunu oikealle. Roiha pääsee keskittämään, matala keskitys siinä. Saarinen oikean jalan veto kilpistyy kuitenkin EIF puolustukseen. Darren Smith pallossa. Smith rauhoittaa peliä. Lindqvist pistää pitkään. Smithin pään kautta. Konkoobe palloon. Konkoobe lähtee mukana, olisi Smith ollut. Syöttö kuitenkin huono. Töyräs lukee tuon. Sanunu, kun KB antaa hyvin painetta, ei saa KPV-peliään avattua. Sanunu ja Töyräs siinä pallottelevat keskenään. Nyt sitten pitkällä lähdetään avaamaan. Roiha saa siinä osumaan selkänsä. Ekström tökkää miestä takapäin, vapaa potku. Tarvonen antaa Kyringalle, jenkkipakki leikkaa keskelle. Rauhoittaa kuitenkin peliä. Toppari Meleke pistää vasemmalle Hurmeelle. Hurme lähtee nousemaan. Keskelle Saariselle, Saarinen vetopaikka, siitä lähtee hyvä veto. Fion kuitenkin torjuu kulmapotkuksi tuon. KPV:n toinen kulmapotku vuorossa, tulee tuolta oikealta. Hyvä torjunta Fionilta, tässä nähdään uusintana tuo tilanne. Saarinen pääsee sieltä 30 vetämään. Haastavissa olosuhteissa Fion ei lähde sitä koppaamaan, nyrkkeilleen suosiolla kulmapotkuksi tuon tilanteen. Aleksi Pahkasalo lähtee tuota kulmuria antamaan. Siinä kuitenkin EIF-miehet ensimmäisenä. Smithille juoksupallo.
vasemmalla laidalla vastassa Sanunu. Keskelle Konkobe. KPV katkoo ja sitten Lindqvist pistää korkeaa palloa sinne maalille. Ei omia siellä. Siinä Roiha, Ekström roikkuu Roihan selässä kiinni. Ei kuitenkaan toimenpidettä tuomarilta. Forsman ei pääse omasta miehestään ohi. Pahkasalo, Saarinen. Ja siinä kopataan Tarvosta jaloille. Ei siitäkään. Erotuomari Helly vapaa potkuun. Ei jää vielä pallon. Heimonen joutuu palaamaan takaisin Kovacille. Aina Fionille asti. Kanukki vahti viittoilee. Siellä pistää pitkää palloa, hakee Liukkosta. Antso Puulos kuitenkin ensimmäisenä pallossa. Hurme, Meleke. Ja siinä KPV:llä liike loppuu oikeastaan kesken. Vihreä paidat pääsevät palloon. Heimonen heittää, Liukkonen, Haierman joutuu torpatuksi siellä, Liukkonen pallossa pääsee keskittämään, hakee Smith ja Hans Puulos kuitenkin välissä. Ekström ei lähde ohittamaan, Forsman, Ekström mukaan laidalta, Smith, Konkobe, joka lähtisi keskitys, ei. Smith. Ja siinä huono syöttö Tapanille. Tarvonen pääsee väliin. Pallossa oltiin siinä erotuomari Mäkisen mukaan. Tarvonen ei saa vapaa potkua tuosta mukaansa. Pallo pysyy vihreäpaidoilla. Lindqvist, Kovacsi. Topparit siinä keskenään pallottelevat. Kovacsi ei lähde avaamaan pitkälle, ottaa Heimosen mukaan Tapani. Siinä Tarvonen kuitenkin jaloille vapaa potku EIF:llä annetaan nopeasti. Lähdetään jälleen vasemmalta. Ekström. Smith hieman kova kosketus, saa pallon kuitenkin mukaan, pistää Konkobelle keskelle. Ekström mukaan siinä. Smithille väliin, Forsman olisi keskellä. Siinä kuitenkin Meleke sitten torppaa Smithin aivan siinä kulmalipun vieressä. Vapaa potkun arvoisesti tässä uudestaan tuo tilanne. Smith leikkaa tuonne kulmaan. Meleke tulee hieman takaa päin selkään. Siitä vapaa potku EIF:lle. Lähestulkoon kulmalipulta tuo vapaapotku lähtee. Smithsen ilmeisesti antaa, tai sitten Forsman vasurilla. Smith keskittää. Takatolpalle sieltä kuitenkin veto huono. Forsman. Huono osoite. Tarvonen väliin. Siinä taas miehiä. Liukkaan nurmen pinnassa useampiakin. Kokkolalle kuitenkin heitto. Haierman sitä antamaan. Ei. Hurme. Lindqvist siivoaa tuon. Saarinen palauttaa Hansa Puulosille. Kyringa. Sanunu
Ruiha. Jälleen Sanunu. Ei löydä tilaa Kyringa. Joutuu palauttamaan aina Melekelle. Siinä Liukkonen tulee antaa painetta. Hansa Puulos lähdetään vasemmalta. Siinä hyvä katko Heimoselta. Tapani Konkobe. Ja siinä Saarinen joutuu rikkomaan vastahyökkäyksen. Poikasen ja EFL:lle vapaapotku annetaan nopeasti jälleen Ekström. Smith. Ja johtoasemassa EFL ei ole kiirettä tässä hyökkäyksen avaamisessa lainkaan. Otetaan kaikessa rauhassa. Kierretetään topparilta toiselle. Vaihdetaan puolta. Katsotaan löytyykö paikka. Heimonen pistää Lindqvistille hieman vaarallinen. Siinä Roiha pääsee ahdistamaan. Vesilätäköitä tosiaan muodostunut tuonne kentän oikeaan laitaan, jo näkyy selvästi kuvastakin. Kokkola vie pallon. Tarvonen ei ehdi tuohon. Ja avauksen kanssa kestää tuosta töyräs pistää. Hakee siinä Roihaa. Erotuomarin mielestä kuitenkin roikkuu Ekströmin selässä. Kovacsi. Hakee Sebunia, ei löydä omiaan KPV-väliin. Kiirettä puhkaa siinä. Haierman ahdistetaan tiukoilla. Saa kuitenkin pallon melkein kautta Kyringalle. Roiha. Roiha lähtee tänne oikealle. Keskitys lähtee. Sieltä löytyy Kyringa. Hextron kuitenkin viittoilee paitsiota. Sellaista ei liputeta. Fion vie pallon. Ja tässä uusintana tuo KPV:n vastahyökkäys, Kyringa, Roiha. Ja siitä lähtee keskitys, joka löytää onnekkaasti Kyringan siinä, mutta mies ei saa palloa haltuun ja maalivahti ehtii väliin. Ja vapaa potku KPV:lle. Jonin pitkä avaus siitä. Sanunu vie pallon. Kamppailee siinä kovinkin. Meleke. Kyringa. Ei löydy tilaa täältä oikealta. Sanunu. Roiha. Roiha pistää Sanunulle sinne. Ei kuitenkaan aivan ehdi tuohon palloon. Ekström suorittamaan heittoa. Report from Myllykoski. Tilanne Myllykoskelta. MIPA VPS 0-1-0. Liukkonen pistää Konkobelle. Ei kuitenkaan pysty pitämään palloa. Näin KPV jälleen Kyringan kautta. Roiha tyssää kuitenkin Ekströmin jalkaan tuo. Kohta tunti menty. 1-0 EIF johtaa edelleen Pasi Forsmanin osumalla. Tuli avausjakson 23 minuutin kohdalla. KPV hakee sitten tasoitusta. Sanunu vasemmalle. Haierman. Heimosen jalka välissä.
Liukkonen pääsee ensimmäisenä palloon, Sanun vie kuitenkin sen häneltä. Siinä revitään hieman puolin ja toisin, vapaapotku KPV:lle. Kokkolalaisilla selvästi enemmän kiirettä. Aivan ymmärrettävästi. Urme, Saarinen, Sanunu hakee sieltä läpisyöttöä. Siinä kuitenkin EFN pelaajat välissä. Sebun ahdistettuna pystyy pitämään pallon kentällä, mutta ei omillaan. Melke pistää tänne vaikean pallon tänne Curingalle. Jenkkipakki ehtii juuri ja juuri pitämään pallon kentällä. Ja sadetta sen kun tulee lisää koko ajan. Ollaan kohta siinä samoissa kuin avausjaksollakin, kun satoi oikein kaatamalla. Töyräs Saarinen takaisin Saariselle. Pääsee yhden miehen ohi. Saarinen lähtee nousemaan Curinga. Pallo jää hieman taakse. Saarinen, Curinga. Keskitys lähtee. Pahkasalo, Hurme. Hurme pistää Hajermanille laitaan. Hajerman yrittää leikata keskelle. Sanunu lähtee jälleen kaukoveto. Kelpaa tällä kelillä yrittää tuota tietenkin. Ei koskaan tiedä, jos pallo sattuisi pomppimaan juuri siinä maalivahdin edessä, niin vaarallisia tilanteitakin voi sattua. Tässä nähdään uusintana tuo. Sanunu jälleen tuolta kaukaa vetää ja ei lainkaan huonosti. Tuloksena tuosta KPV:n kolmas kulmapotku, joka on jo annettu. Melke. Sanunu pitää KPV:llä pallon roiha, mutta siinä Lindqvist ehtii väliin. Pallo pysähtyy sinne vesilätäkköön. Siellä todella vesisotaa jo tuolla oikealla laidalla pallo. Jos johonkin osuu, niin se jää juurikin siihen paikkaan. Antso Puulos. Hajerman. Saarinen. Hyvin seinää siinä Hajermanin kanssa. Hajermanin syöttö kuitenkin roihalle epäonnistuu. Pallo pysyy KPV:llä. Curinga. Lähtee keskitys. Pahkasalo. Sevun kuitenkin ahdistaa hyvin siinä, vie pallon EIF:lle. Forsman jälleen tuolla vesilätäkössä. Saarinen, Sanunu, Curinga. Melke lähtee laidalle, ei pelata sinne. Vaihdetaan puolta vasemmalle. Hurme, Hajerman. Sebun kuitenkin katkoo, Heimonen pallossa nyt. Purkaa Hajermanin jalan kautta, rajaheitto EIF:lle. Samalla siellä EIF:n vaihtopenkillä näyttää pientä aktiviteettia olevan, joten vaihtoja ilmeisesti pikkuhiljaa tulossa. Heimonen kuitenkin heittää. Ei saa palo Liukkoselle, mutta tuon KB ehtii siihen. Roiha, Curinga, Hajerman, Pahkasalo. Siinä hyvä paikka rakentumassa. Hieman viimeinen syöttö kuitenkin epäonnistuu. Curinga keskittää vasurilla. Heimonen hoitaa tuon. Kovacsi. Ja siinä pääsee vetämään lähes saksipotkumaisesti Hajerman ilmeisesti. Ja samalla sitten vaihtoja tulossa. Katsotaan tästä vielä tuo tilanne. KPV Byter vaihtaa. Ja KPV vaihtaa tosiaan kentältä. 9 Simo Roiha lähtee pois ja kentälle tulee numerolla 11 Akseli Ollila. Tammisaarelaisille tuttu pelaaja. Täällä viime kaudella 11 maalia paukuttanut. Kaveri pääsee kentälle 7. kertaa KPV-riveissä tällä kaudella. Ottaneen kaikella todennäköisyydellä Roihan paikan suoraan tuosta. Curinga voittaa pääpallon. Melke. Hurme. Hurme pistää Ollilalle. Ollila lähtee nousemaan.
rauhoittaa kuitenkin jälleen Hurmeen kautta. Uudestaan Ollila. Ei pääse omasta miehestään ohi, rajaheitto kuitenkin kokkolalaisille. Jättää Hurmeelle. Konkompe Pahkasalo kuitenkin pistää jälleen Ollilalle. Pahkasalo, Saarinen, Fion. Helposti kuitenkin tuohon. Tarvanen lähtee vielä pakottamaan Fionin nostamaan pallon. Ei pääse EF Veskari pelaamaan aikaa sen enempää tuossa tilanteessa. Ja siinä melkein pudottaa. Kyllä nämä olosuhteet pistävät miehet koville. Tosiaan siinä ei pallo pompi lainkaan niin kuin Fion on tottunut. Meinasi käydä hassusti. Ja sekava vaihe tosiaan meneillään tällä hetkellä. Tapani Liukkonen, maalintekijä Forsman, siinä kuitenkin Haierman ehtimässä välineen ja saa rajaheiton. Ekström lähestyy vesilätäkköä siinä Smithin jalkaan. Forsman Smith ohittaa melkein ulkokautta, leikkaa sisälle. Pääseekö keskittämään? Siinä liukuu Jarkko Hurme. Hyvin katkaisee tuon syötön ja siitä EIF:n heitoksi tuo tilanne. Tässä uudestaan tuo Ekströmin heitosta lähtenyt tilanne. Smith ja Forsman pelaavat hienosti yhteen. Smith ohittaa melkein. Ja siinä keskitysyritys, johon Jarkko Hurme liukuu hyvin. Ja samalla vaihtoja. EIF ottaa kentältä pois maalintekijä Pasi Forsmanin ja hänen tilalleen tulee numero 14 Simon Lindholm, nuori 18-vuotias oma kasvatti tulossa kentälle toiseen otteluunsa vasta tällä kaudella, 12 minuuttia Lindholmilla tätä ennen plakkarissa. Ja nyt tulee sitten minuutteja reilusti lisää. Reilut parikymmentä minuuttia Lindholmille tässä ottelussa, kun Töyräs antamassa maalipotkua. Nummer 14, 14, Simon Lindholm. Todella hyvän ottelun pelannut Pasi Forsman, ottelun toistaiseksi ainoan maalin tehnyt mies, otettiin pois kentältä. Saa nähdä, miten tuo vaikuttaa kotijoukkueen peliin. Siinä Lindholm pallossa, Ekström, Haierman ahdistaa häntä ja siinä ottelun ensimmäinen varoitus myöskin. Harri Haiermanille näyttää Kalle Mäkinen keltaista korttia tuosta tilanteesta. Vaanan spelare varoitettu pelaaja KPV nummer 20, Harri Haierman. Ja EIF saa vapaa potkun. Rikottu pelaaja Ekström sitä antamaan, kunhan saa siihen luvan. Varoitusten kirjaaminenkin varmasti tuolla kentällä hieman haastavaa näissä olosuhteissa, mutta niinpä vaan. Mäkinen sai merkattua sinne, Ekström antaa vapaapotkun, Liukkonen melkein kuitenkin katkoo. Uusi mies Lindholm pallossa Sevuun ja siinä Smith yrittää juosta tuohon palloon, mutta Töyräs nappaa sen kuitenkin varmasti hyppysiinsä. Katsoo siitä sopivaa avauspaikkaa. Valitamme, ettei ottelukello nyt toimi. Lindqvist. Lindholm. Kyringa vie kuitenkin häneltä pallon, saa vapaa potkun mukaansa. Annetaan nopeasti Hansu Puulos. Lähtee nousemaan, pistää Hurmeelle vasemmalle. Ollila. Ollila ohittaa yhden miehen. Yrittää siinä seinää Pahkasalon kanssa. Saa kuitenkin heiton mukaansa, Hurme sitä antamaan. Hurme pallossa. Lähtee keskitys. Leijailee kuitenkin
suoraan korkeushyppipaikan vesilätäkköön. Ja kulmapotku tuosta tulossa, neljäs sellainen KPV:lle ja hieman hankalasta paikasta tuo annetaan kyllä, pakko myöntää. Eikö Pahkasaloa kateeksi? Yrittää löytää siitä jonkun suurin piirtein kuivan kohdan, josta voisi ehkä potkaista. Sellainen löytyy. Kyringa jää myös odottamaan, siitä lähtee Pahkasalon keskitys. Suoraan EFN puolustajan päähän. Smith vielä purkaa tuon ja saa siitä vapaapotkun mukaansa. Maalivahti Fion antaa vapaapotkun. Kovacsi nostaa siinä Liukkoselle, kun KPV vie pallon Hansa Puulos Kyringalle. Haierman Kyringa joutuu ahdistetuksi, palauttaa Melekelle. Liukkonen kuitenkin tulee häntä selkään. Meleke pistää oikealle Haiermanille. Saarinen keskitys. Lindqvist kuitenkin ensimmäisenä tuossa. Sanunu siinä pallon välissä. Kyringa. Ollila. Ollila tikkaa vauhtia, vetää siitä. Fion nyrkkeilee pallon välimille vesille. Kyringa paluu pallosta ja suoraan päin Fionia. Helppo pala kanadalaisveskarille siinä. Hyvä tilanne KPV:ltä. Pari vetoa tuossa lyhyen aikaan. Nähdään nuo kohta varmasti uusintana. Tässä tulee ensimmäinen vetotorjunta. Pallo Kyringalle. Kyringa paluu pallosta ja helppo palanen sitten Fionille. Samalla kun Kovacsi avaa Liukkosta. Liukkoselle siinä. Hansa Puulos tulee selkään juuri sopivalla kohdalla. Pallo pysyy KPV:llä. Kyringa, Saarinen, Meleke hakee Ollilaa. Pallo tuleekin Ollilalle. Heimonen kuitenkin puolustaa hyvin tuon tilanteen. Ollila ei pääse tekemään pahojaan entistä seuraansa vastaan ainakaan vielä. Suurin piirtein 20 minuuttia lisäajan kanssa varmasti tätä ottelua jäljellä. EIF johtaa 1-0 edelleen tuolla ottelun ainokaisella, jonka teki 23 minuutin kohdalla Pasi Forsman. Hänet on jo sen jälkeen vaihdettu kentältä pois. Pitkä avaus Fionilta, Hurme, Hansu Puulos pitää pallon kentällä. Ja kovaa huutoa siellä EIF:lle. Raja heitto tuosta. Samalla KPV on ilmeisesti valmistelemassa toista vaihtoa. Sieltä varmasti hyökkäävää vaihtoehtoa haetaan lisää. Näyttäisi olevan Abubakar Dumbia tulossa kentälle, mutta ei aivan vielä. Sitä ennen kuitenkin KPV:n heitto, Saarinen, Hurme, Tarvonen, Pahkasalo ei ehdi tuohon, EIF siivoaa Liukkonen. Hyvällä prosentilla kyllä Liukkonen noita pääpalloja ottanut tänään, Heimonen. Hieman vaikeuksia Ollilan kanssa siinä, Tapani. Ja Fion pistää korkean vastatuuleen. Korkean pallon siinä. Hurmetta rikotaan siinä. Vapaapotku KPV:lle, vaihto otetaan tähän paikkaan mitä ilmeisimmin. Ei vielä, ei saada lupaa. Haierman näillä näkyyn olisi tulossa pois, mutta hän saa vielä jäädä tämän tilanteen odottamaan. Pitkänä miehenä Haierman varmasti tässä erikoistilanteessa vielä vaarallinen. Sieltä lähtee kohta keskitys. Takatolpalle suoraan. Fion nappaa tuon ilman sen suurempia ongelmia.
maata pitkin Tapanille. Kovacsi, Heimonen. Kovaa prässiä antaa KPV. Nyt Heimonen pääsee kuitenkin kahdesta miehestä ohi. Kolmas mies on liikaa. Hansu Pullos katkoo. Siitä rajaheitto ja näin myös KPV pääsee tuon vaihdon tekemään. Harri Hajerman pois kentältä ja hänen tilalleen 27 Abubakar Dumbia, 20-vuotias Norsunluun rannikon mies. Kaksi maalia tällä kaudella tehnyt Dumbia, varmasti hyökkäävän roolin tulossa tässä, kun KPV hakee tuota tasoitusta. Reilut 15 minuuttia aikaa Dumbialla vakuuttaa sitten tällä kertaa. Näin saa Heimonen luvan heittää. Smith Sevuun hakee liukkosta, melkein kuitenkin väliin. Lindholm pallossa hieman takajalalla. Lindqvist palauttaa Fionille. Fion ehtii rauhassa asetella pallon oikeaan kohtaan, pistää pitkään, hakee Darren Smithia. Hansa Puulos kuitenkin katkoo. Jälleen KPV:ltä pitkä pallo. Dumbia ehkä tavoitellen, Ekström. Liukkonen. Saarinen katkoo. Ekström heittämään, Smith. Kyringa kuitenkin väliin. Pallo pysyy EIF:llä. Tarvonen vaihtaa puolta Ollilalle. Ollila pääsee tikkaamaan vauhtia vastassa. Heimonen leikkaa keskelle. Tapani ei osu siinä. Pallo Kyringalle. Tarvonen antaa sen mennä. Kyringa keskittää siinä. Hakee Saarista. Pallo kuitenkin rajaheitoksi tuosta aivan kulmalimpun vierestä. Jarkko Hurme sitä heittoa antamaan. Nostetaan kaikki miehet ylös. Hansu Pullos nousee sinne rangaistusalueen sisälle. Pahkasalon keskitys epäonnistuu. Saa kuitenkin heiton. Hurme, Pahkasalo. Huono kosketus Tapani väliin. Erittäin huono kosketus häneltäkin, mutta Heimonen pelastaa tuon tilanteen. Liukkonen ei ehdi tuohon palloon. Sanunu siinä viittoilla, että palloa tänne nyt äkkiä. Hurme puolestaan näyttää, että nouskaa sinne. Antaa lyhyen heiton Saariselle. Ja väliin Liukkonen. Laajalla säteellä operoiva Sanunu hakemaan palloa alhaalta. Melke pistää pitkän pallon Tarvoselle. Tarvonen nyt rintakuoletusta siinä, ei onnistu siinä. Tapani Sevuun hakee Smithia. Smith juoksee siinä Hansu Pullosin selustaan ja siitä Smith tällä kauden 8. osumansa. Kyllä vain, Hansu Pullos ei ehdi siinä kääntymään ja nappaamaan tilannetta, vaan Darren Smith, etelä-afrikkalaisen laituri, iskee kauden 8. osuman. Tässä nähdään uusintana. Pallo leijailee tuossa hiljalleen. Hansu Pullos hieman väärin sijoittuneena tuossa tilanteesta ja Darren Smith vastuuttomasti vetää 2-0 maalin verkon perukoille. Ja nyt näyttää kyllä siltä, että pisteet ovat jäämässä tänne Tammisaareen. EIF vankistaa 79 minuuttia oli kärkipään sijoitustaan tällä. 2-0. Moshit, maalintekijä numero 7, Darren Smith. Ja Darren Smith tosiaan 8 kertaa osunut tällä kaudella, kerran syöttänyt. Vikkelä kiintuinen etelä-afrikkalainen, aina vaarallinen näissä tilanteissa ja tällä kelillä varsinkin, niin
hänen erikoisosaamisensa kyllä. KPV lähtee Ollilan kautta hakemaan kavennusta. Heimonen, Saarinen siinä kaksinkamppailussa. Sen voittaa Saarinen, saa heiton mukaansa. Hurme, Ollila. Ollila hakee Saarista, siinä ei onnistu Tapanin vielä pallon. Pistää Smithille jälleen melke. Ei ehdi mukaan, mutta pallo myös liian paljon tänne laitaan. Smith rauhoittaa, Ekström. Lindqvist. Puolenvaihto Kovacille. Ja takaisin maalivahdille. Fion ei lähde avaamaan pitkällä. Lindqvist. Pitkä pallo Liukkoselle. Liukkonen ihan kompuroi siinä ja Hansa Puulos ehtii väliin. Rajaheitto EJF:lle. Vajaat 10 minuuttia varsinaista peliaikaa jäljellä ja EJF vankasti pitää ottelua käsissään tällä hetkellä. 2-0 johtoasema Pasi Forsmanin ja Darren Smithin maaleilla. Liukkonen, Ekström, Lindholm, Dumbia, anteeksi, Konkobe siis, mutta veto yli maalin ja samalla KPV ottaa jälleen vaihdon. Kentälle tulossa numero 16 Adam Wiedeskog ja kentältä pois 12 Kyle Kuringa sekä myös Elias Ahde kentälle ja Tommi Saarinen pois kentältä. Impoplan kentälle nummer 16 Adam Wiedeskog on nummer 23 Elias Ahde. Eli kentälle Wiedeskog, Ahde ja kentältä pois Kuringa ja Saarinen. Siinä KPV:n kaksi vaihtoa tähän paikkaan. Ja vielä kolmaskin vaihto, siinä tuli näköjään samaan syssyyn. Pahkasalo pois ja kolme Samu Laitinen KPV:ltä kehiin. Joten kolme vaihtoa tuohon samaan rumbaan ja siitä Lindholm saa vapaa potkun ja Sanunulle näytetään keltaista. Vaanan spelare varoitettu pelaaja KPV numero 66 Abu Sanunu. Näin EJF:n vapaa potku. Konkobe, Smith, Tapani, Lindqvist, Ekström. Smithille kantapäikikka ei onnistu, melke yrittää vikkelä kinttuisesta eteläafrikkalaisesta ohi, ei pääse, mutta saa rajaheiton mukaansa. Dumbia. Laitinen siinä. Melke pistää pitkää palloa kohti Ahdetta. Siinä kuitenkin Lindqvist välissä. Laitinen pääsee yhdestä miehestä ohi, pallo Dumbialle. Sanunu. Oikealle Hurme. Ollila. Ollila yrittää Heimosesta ohi, ei pääse. Maalipotku. Mospark maalipotku kodin tavaratalo.
Fion ei pidä kiirettä tässä. Kaikessa rauhassa kuluttaa sekunteja pois pelikellosta. Liukkonen. Kokoobe. Liukkonen. Sevuun. Lindholm. Tapani. Smith. Ei lähde ohittamaan. Lindholm. Sanunun kanssa kaksinkamppailussa. Siinä vedetään kuitenkin paidasta. Sanunu saa vapaapotkun mukaansa. KPV:n kannalta alkaa tulla kiire. Laitinen. Laitinen pistää pitkää. Lindqvist siivoaa tuon meleke. Välkomme hit. Viides kuuk. Tisdagen den 15. september klockan 19.30. Hurme syöttää siinä, yrittää ahteelle. Fion nousee kuitenkin vastaan tuosta, pistää pitkää meleke. Tervetuloa tänne. Laitinen. Tiistaina 15. päivää. Sanunu. Jälleen Laitinen. Meleke. 19.30. EIF Akatemia kohtaa silloin FC Pohu. Ahde viides kuu. Ei tule valmista. Hanso Puulos. Ei ehdi tuohon sevuun väliin. Lindqvist. Ja Ekström purkaa. Meleke. Laitinen. KPV vyöryttää edelleen. Pallo sinne Dumbialle oikealle. Lähtee leikkaamaan sisälle. Liukkonen. Liukkonen ohittaa yhden miehen. Ohittaa toisenkin. Hurmeella kuitenkin sen verran etumatkaa tuossa. Hän ehti ensimmäisenä. Ei tule tuosta vasta hyökkäyksestä valmista. Meleke. Laitinen. Meleke. Sanunu kelaa vauhtia. Dumbia pelaa seinään Laitisen kanssa. Laitisen keskitys käy kuitenkin päätyrajasta yli. Maalipotkuja. Reilut 2 minuuttia varsinaista peliaikaa tässä jäljellä. 2-0. Kotijoukkueen johto, joten ei, se ei näytä kovinkaan uhatulta tällä hetkellä, joten EIF palaa voittojen tielle mitä todennäköisimmin ja pääseekin sitten seuraavaksi mittaamaan voimiaan Jaroa vastaan Pietarsaaressa keskiviikkona 16. syyskuuta. Todellinen kärkikamppailu tulossa siellä, sarja 5 kohtaa sarja 2, mutta sitä ennen pelataan nyt vielä tämä peli loppuun. Siinä haetaan ahdetta, Fion tulee vastaan, heittäytyy vielä maahan, kuten maalivahdin tässä tilanteessa pitääkin. Rauhoittaa peliä, viittoilee omia pelaajia ylös. Täältä tulee pitkä avaus, kuten tuleekin. Liukkonen jälleen pääpallossa. KPV:n heitto. Meleke, Laitinen, Dumbia, joutumassa vesilätäkköön, pääsee kuitenkin siitä ohi, mutta Ekström vie helposti siinä pallon. Hanso Puulos, Hurme, hakee Ollilaa, Ollila saamassa pallon, Heimonen nappaa kuitenkin paidasta kiinni, saa siitä keltaisen kortin vielä. Jarkko Heimonen, varoitettu pelaaja EIF:stä, vapaapotku KPV:lle ja viimeisiä mahdollisuuksia tässä KPV:lle kaunistella omaa maalisaldoaan. Vapaapotkun muodossa Ollilla sitä antamaan. Näin saa luvan antaa. Ollilan keskitys.
osuu kuitenkin omaan pelaajan Joona Tapani. Ja Jan Fion löytyy, joutuu siinä kurottamaan vielä pallon eteen KPV:lle. Viides kulmapotku. Tässä nähdään uusintana tuo vapari EFN pelaajan päästä kohti maalia. Ja Fion joutuu venymään parhaimpaansa tuossa. Ja Ollila antaa kulmapotkun, tulee matalana etutolpalle. Fion siinä vaikeuksissa pystyy kuitenkin torjumaan tuon, ja uusi kulmapotku numero 6, edelleen Ollila sitä antamassa. KPV:llä viimeiset painostuksen hetket tässä, lisäajalla jo mennään, sieltä lähtee Ollilan kulmapotku, tällä kertaa Fion nousee korkeammalle, ottaa pallon haltuunsa ja pitää sen. Ja kuluttaa siinä arvokkaita sekunteja pois kellosta. Pitkä avaus. Liukkonen. Viides Kuuk saa vaparin vielä mukaansa tuosta. Liukkonen hieman edessä siinä vaparia, kun annetaan. Tunteetkin hiepat kuumermat siinä. Ja Liukkoselle varoitus tuosta vielä. Asettuu siinä pallon eteen, kun Hansa Puulos on vapaapotkua antamassa. Nyt Töyräs tulee sitä vapaapotkua antamaan. Liukkunen ei edelleenkään oikein usko tuota tilannetta todeksi. Siinä tunteet tosiaan hieman kuumenevat. Mitto 19, Juuso Liukkunen. Ja näin. Töyräs antaa vapaapotkun. Hansa Puulos. Urme, Laitinen, pysähtyy kuitenkin Lindholmiin ja Smith pistää vielä varmuuden vuoksi kauas katsomoon ja siinä vielä jalkaa väliin pelimiehen elkeitä. Sanunu vaihtaa puolta Ollilalle, Heimonen kuitenkin väliin, Urme, Sevun. Ja EFN heitto. Varmasti aivan ottelun viimeisiä hetkiä tässä. Heimosella ei ole mitään kiirettä. Sinne lähtee Linko kohti Sevunia. Ja uusi heitto EFL:lle. Dumbia. Tapani kuitenkin välissä, Lindholm pistää vielä Konkoubelle palloa. Töyräs tulee vastaan, purkaa tuon. Ja pallo aina vastustajan maalivahti Fionille asti. Ja siinä Kalle Mäkinen puhaltaa pillinsä, ottelu on päättynyt 2-0. EFL:lle kauden kuudes voitto, KPV:lle puolestaan kuudes tappio. Pasi Forsman 1-0 maalintekijä ja 2-0 Darren Smith. Katsotaan tässä vielä nämä ottelun maalit. Ja tämän voiton ansiosta tosiaan EF nousee 22 pisteeseen. Ja nyt EF takkar publiken. Kiittää yleisöä. Kun pelaajat siinä vielä kiittävät toisiaan, tässä pääsemme näkemään tuon Pasi Forsmanin tarkan vedon siinä tolpan kautta vasurilla. Todella upea osuma avausjakson 23 minuutilla. Ja tästä toinen maali. Darren Smith tykittää vastustamattomasti vastahyökkäyksestä tuon pallon verkkoon. 2-0 kotivoitto EIF:lle tällä kertaa. Kiitoksia tästä ja palaamme jälleen asiaan, kun on aihetta.
Sitten pyydellä on semmoinen. Yeah.